Moi! Täällä taas For You, ja nyt meillä on vähän taas tämmönen kivyempi videoaihe, eli me tehdään kumman hahmoista. Elikkä ne, jotka nyt ei tiedä, että mikä tää niinku systeemi tässä on, niin aina tulee kaksi vaihtoehtoa. Ja nyt nämä vaihtoehdot tulee Young Adult-kirjallisuudesta. Ja meidän on Sinin kanssa päätettävä, että kumman kanssa me mieluummin pariuduttaisiin. Tai lähdettäisiin treffeille tai jotain muuta, miten nyt niin on. Ja me katsotaan ajatella näitä myös vähän silleen, että millaisia nämä tyypit olisi oikeasti niin kuin meidän reaalimaailmassa kumppaneina no. Sitten. Että tästä tulee varmaan ihan... Tästä tulee varmaan aika... Joo, mutta katsotaan, se tapahtuu. Joo, lähdetään ihan saman tien liikkeelle. Ja Sinin ja minä ollaan nyt tehty vähän silleen 50-50 näiden niin kuin parivalintojen kanssa. Joo. Mä valitsin tän ensimmäisen meille Melan. Kalkaras vai Grindelwald? Joo, no kumpi aloittaa? Sitä aloittaa. Okei, no. Tää on kyllä silleen paha, että Grindelwaldhan oli nuorena todella komea. Ja enemmän ehkä mun makuun. Mutta se on sit kuitenkin pahis. Ja vielä on maailman Hitler ja näin päin pois. Sen elokuvaversio ei ole kauhean... Hitler. Niin, ja elokuvaversio siitä ei ole kauhean hehkeä. Tämä Fantastic Beastin versio on aika typerän näköiset hiiviikset. Et, kyllä mä luulen, että mä nyt Kalkaroksen silti ottaisin. Ulkonäön takia vai? No myös sen takia, että niinku Kalkaros on kuitenkin enemmän vielä se hyvis, että okei, se on Grindelwaldin kanssa olisi kivempaa, jos käyt kerran kahvilla, koska se on tosi hyvä manipuloimaan. Ja se osaisi niinku hymyillä ja saisi silleen aivan upea tyyppi, haluan ehdottomasti lähteä uudestaan. Ja laita välittömästi Facebook-statuksen, että ollaan parisuhteessa. Mutta sitten pidemmän päälle se varmaan paljastaisi ne huonot taipumuksensa. Ja olisi varmaan, sit sen jälkeen joutuisi varmaan kirjoittamaan, kun olen naimisissa narsistin kanssa. Ihan totta muuta. Et se Kalkaros, kyllä mä valitsin sen silti sen Kalkaroksen, vaikka se onkin se rasvaletti ja vaikka se nyt onkin hyvin ilkeä. Kalkaros on hirveän romanttinen toisaalta. Joo, se kuitenkin niinku, se on erittäin, se on siellä erittäin sitoutumaan, se on niinku plussana. No joo, siis Kalkaros ei ikinä pettää, Grindelwaldista taas tiedä, että mitä se oikein tekee. Joo, plus ei myöskään ole mitään niinku valmista. Mä epäilen, että silloin ehkä korkeintaan tunteita Dumbledorea kohtaan, mutta en tiedä. Niin, mä olisin halunnut nähdä tätä puolta sitten. Joo, että mä nyt valitsisin Kalkaroksen, vaikka Kalkaroksen kohdalla niin kun onkin jo näitä vanhoja kaunoja ja ilkeä luonteen laatua, niin joo. Ja mä silti menisin Kalkaroksen. Mä mietin tätä, toisaalta mä mietin, että jos mä olisin parisuhteessa Kalkaroksen kanssa, ja sit kun sen alkuhuuma siinä olisi mennyt, että tasaantuisi se parisuhde, niin mä niin näen, että se saisi oikeasti, se ärsytyisi jostain, niin se olisi sellainen myökkä. No se kyllä se niinku pitäisi olla mykkäkoulua, että kysyt siltä, että mistä nyt niinku painaa, niin mistä? Niin, sit se silleen vastaisana silleen niinku tunti jokaisen sanan välillä, että jo. Ei mitään. Joo, mutta toisaalta se osaisi kyllä silleen ehkä vähän niinku söpöslelläkin, että se olisi ehkä niinku aviomiehenä ehkä parempi kuin Grindelwald, mutta Grindelwald olisi mulle ehkä vähän niinku, musta se on ehkä vähän hauskempi. Joo, että jos lähdet niinku vaan kerran niinku pitää hauskaa treffeitä, niin Grindelwald olisi parempi. Joo. Grindelwaldin kanssa ei kyllä tulisi tylsää ikinä. Se on ihan totta varma. Tietenkin. Et mun on ehkä sanottava Grindelwald ihan tämän takia. Jos mietitään näitä niin kun elokuva sovituksessa, mäkään en välittänyt siitä Johnny Deppin versiosta, mutta jos se olisi Sainen sellaisena, mitä se oli, kun se esitti Colin Farrellia, se niin kun, valeasu, mikä sen hahmo on. Joo, tai sitten se, miltä se näytti nuorena. Oi, jos se olisi ollut, niin sitten mua. Joo. Sit se olisi ollut niinku aivan. Se on ulkonäkö on kyllä vaikeita valintoja. Mutta Grindelwald on... Valitsen nyt ehkä silti Kalkaroksen, koska always. Joo, always. Okei, nyt tulee sitten tämmönen vähän vaikeampi parivaljakko, eli ensinnäkin nälkäpelin presidentti Snow vai professori Pimento ala Doris Umbridge, kumpi? Olis pakko kumman kanssa mennä. Ai kauhean. Mä rajaan tän nyt oikeesti, että mä ottaisin ehkä ton presidentti Snow, koska tää Pimento on niin paha. Pimento on just semmonen, tiedätkö, että sä teet sen kanssa ruokaa, ja Pimento se ei sano, että sä pilkot jotain kurkkua väärin, että se tulee siihen viereen ja... Sä teit sen niin noin. Ja mä en vois sietää sanoa, jos joku asia on pielessä, niin sano se kunnolla. Se tulisi just vähän silleen, että ottais sitä kontaktia ja... Ei, joten
mun on pakko ehkä sanoa tää presidentti Snow, vaikka se olisi kyllä erittäin pelottava, erittäin kriipi ja todennäköisesti murhais jossain vaiheessa. Mut se on kovasti kiva jo puutarhanhoitaja. Kesämökillä joku semmonen kasvihuone, niin sehän kukoistais. Joo, siis pimeä on ehkä ainoa hyvä puoli on se, että tykkään makeesta, et sinällään niinku... Se tykkää kissoista. Ja kissoista, niinku et näiden suhteen silleen niinku... Mut joo, mä en kyllä oikein tiedä, että... Ehkä presidentti Snow on silleen parempi, että olisi tappaisi mut nopeammin, kun taas mun pimeän kanssa mun pitää varmaan olla pienempi. Presidentti Snow on sellainen, että se istuisi siellä sohvan nurkassa ja sä huomaat, että se on tuijottanut sua yhtäkkiä joku 10 minuuttia silleen... Voi ei, näin molemmat vaihtoehdot on kyllä sellaisia, että... Apua. Apua. Kyllä mä ehkä sen Snown ottaisin, mä laittaisin sen sinne kasvihuoneeseen ja toivoisin, että se pysyisi siellä. Niin. Tai toisaalta sit mä voisin ehkä valita sen takia pimeänä, että sit mä voisin niinku murhata sen. Okei. Otetaan vähän kotimaisia tähän väliin. Mä valitsin meille tällaisen Elina Rouhiaisen tekemän miksin kun Mikael, eli Susirajasta, Blue Eyes, vai sitten Dai, Väki-trilogiasta. Joo. Tässä on vähän tämmönen, että rikas vai köyhä? No, toi oli tosi epäreilusti sanottu. Mä en ole ajatellut ollenkaan tuolta näkökannalta. No, mut siis onhan ne elintasoerot, niin kuin se on ihan niin kuin Mikaelissa. Joo, mä en nyt ehkä menisi tähän Jane Austenin vai sen, se jolla on 1000 years. No. Ehkä mä sanon kyllä Mikael, koska siis... No, silmät on kivat. Olen hulluna sinisiä silmiin. Mm. Vaikka tietysti vaihtaakin väliä. Ja koirat on kans kivoja. Niin kuin tavallaan mies ja koira samassa paketissa, niin se on niinku kätellä. Joo, Mika on silleen kunnioittava poikaystävä. Se on tosi semmonen niinku... ehkä välillä vähän liiankin huolehtivainen. Tai se silleen haluaa kuitenkin niinku pitää huolta. Se on semmonen hoivaviettä jotenkin vaan. Toisaalta sillä on niitä alfa-uros. Viettäjä. Mä en ole ihan varma kestäisikö niitä alfa-urosviettejä. Se on hirveen mustasukkainen. Joo, et vois kyllä toisaalta olla, että Dai olisi pidemmän päälle kuitenkin parempi vaihtoehto. Mä tykkään sen Dain kanssa mennä, koska sen kanssa voisi nähdä ensinnäkin maailmaa. Se olisi hirveän avoin asioille. Se ei nurise pienestä. Onhan se vähän semmonen niin kun... Sitä saa vähän silleen tonkia, että siltä saa niin kun asioita niin kun ulos. Joo. Tai että niin kun se kertoisi, niin kun, että miten... mieltä se jostain asiasta on. Mutta toisaalta sellaisen kanssa kyllä niin kuin pärjää, että niin kuin mä en pidä sitä minä isona ongelmana, että mä ottaisin ehkä kyllä Dain. Ehkä mä ottaisin sen Mikaelin, mutta täytyisi kyllä vähän näistä alfataipumuksista pitää jotain puhuttelua. Ja kyllä siis joo, kyllä Dainkin tarvitsisi vähän kurin palautusta. Mutta kyllä mä ottaisin Dain sitten taas. Joo, ja sitten samasta kirjasta tämä on pari valjakko, niin kuin Yö ja päivä, eli Magdalena Hain kolmannen sisaren Lune ja Siel. Eli kumpi, kummankaan? Mä olisin ensin ehkä sanonut Luneen, koska mä tykkäsin hänestä kirjasta enemmän. Lune on vähän tämmönen niin kuin harkitsevampi tyttö, joo, mutta samalla niin hirveän rohkee. Ja ei niinku hätkähdä pienestä, että se, ei niinku, se on hirveän hyvä itsetunto mun mielestä. Vaikka siinä kirjassa ehkä annetaan ymmärtää, että hän on jäänyt koko ikänsä niinku, enemmän varjoon. Niin varjoon. No. Mutta sitten kuitenkin niin silloin kun tarvii tehdä asioita, niin se tekee ne niinku heti. Joo. Ja niinku itseään niinku epäilemättä. Mutta sitten taas kun mä mietin näitä kumppanina, niin mun on ehkä myönnettävä itsestäni, että tämä Siel on se tyyppi, johon mä oikeasti ihastuisin. Siihen on se menevämpi, että jos täytyisi lähteä jonnekin bileisiin, niin siellä olisi varmasti hauskaa seuraa. Että kyllä mä ehkä ton, siis mä tiedän, että mä tuntisin Siiliin enemmän vetoa. Että niinku just sen takia, että sen kanssa ei tulisi ikinä varmaan tylsää, sen kanssa olisi ihana niinku kokeilla kaikkia uusia asioita, heittää läppää, painiskella. Ja just silleen niinku... Ja vähän pelleillä niin kuin siellä kotona, silleen, että tehdään vähän spice up your life, tiedätkö? Ja Lunen kanssa kaikki olisi hirveän tasasta, mutta mä ehkä tykkäisin tällaisesta niin kuin siilistä. Niin kuin, mä luulen, että tää on se, missä mä olen niin varma, että mä luulen, että mä ottaisin Lunen, koska se oli enemmän mun suosikkihamma siinä kirjassa. Ja mä luulen, että tää yksi, joka puhuu liikaa, riittää niin kuin ottaa sen tasaisemman tyypin. Minkä takia me valitaan koko ajan eri tyypiksi, niin ollaanko me näin kauhean erilaisia? Ei, vaan mä oon myös ajatellut silleen, että me voidaan jakaa. No,
Niin, ei tuu kilpailua. Niin. Mä tiedän, että sä tulet rakastaa tätä seuraavaa paria, jota mä oon valinnut. Tässä on ensinnäkin Edward Cullen Twilightista ja sitten Christian Grey, 50 Shades of Crazy. Joten... Miksei kukaan kuulla tätä? Tämä on tosi hyvä. Elikkä tällaiset omistushaluiset alfat tässäkin. No niin, kummassa valitset? Joo, no mulla on kyllä siis aivan selvä, että mä otan Edwardin, koska mä tykkään vampyyreistä. Ja B, mä vihaan Christian Greyta silleen niinku, että okei, Edward saattaa ehkä vähän tuijotelma, jos mä nukun ja se haittaa, enhän mä edes näe sitä, kun mä nukun. Se saattaa se Christian Greykin tuijottaa sua. Niin, mutta se on totta, mutta siis mut Christian Grey, siis se on ihan kamala, ihan siis aivan järkyttävä tyyppi. Siis se on niinku, kyllä vähän tunnevammainen. Siis oikeesti, ja siis niinku, mä en tarkoita tästä sitä kinkiseksipuolta, vaan siis sitä puolta, että se niinku määräilee sitä, että mitä nainen saa syödä. Ja sit se ei saa mennä ulos kavereiden kanssa ja ei saa juoda. Ja... Joo, ja sit jos sä menet tapaa sun perhettä, niin se yhtäkkiä ilmaantuu sinne sillä lailla kutsumatta. Joo. Mutta joo, siis mulla ei ole mitään tätä sen niin kun, sadomasoa vastaan, siis sehän voi olla tosi hauskaa. Joo, ja siis niinku, että joo, ehkä mieluummin niinku Christian in the Sheets ja Edward in the Streets. Joo, niin. Joo, että mä en tiedä oikein niinku Edwardin seksielämästä muuta kuin, että sekin pistää säihin raskakseen. mutta niin kun pääasiassa, niin jos tolle ajattelee, että kumman kanssa niin kun, voisi olla sähköisempää niin välyjen välissä, niin joo, Christian varmaan, mutta mäkin ottaisin sitten kuitenkin sen Edwardin. Mä en kestäisi niinku yhtään minuuttia sitä niinku Christianin järkyttävää huonetta. Kyllä. Mä en oikein osannut muuta sanoa tuosta Edwardista kuin muuta kuin, että se on ehkä huonompi ja niinku parempi, vähemmän huono vaihtoehto. Joo, siis kyllähän mutta on siis... niinku Team Jacob. Niin, nimenomaan Jacob. Mitä tulee Twilightiin, mutta jos näistä kahdesta pitää valita, niin mieluummin Edward. Edwardille molemmat tällä kertaa. Tällä kertaa tulee Elina sulle erityisen paha paikka, eli nälkäpelin Katniss vai Kuuran Inka? Siis miten mä... apua. Mistäköhän mä lähtisin purkamaan tätä? Mä koitan nyt ensinnäkin sanoa tässä, että mä en halua olla puolueellinen. Totta kai mä tunnen Inkan paremmin nyt luonnollisestikin, kun mä tunnen Katnissin. Inkahan on ihan pirun raskas. Sehän on ihan pirun raskas, mutta toisaalta ei se Katnisskään helpoimmasta päästä ole. Katniss on mököttäjä. Joo, siis jos Katniss on silleen, jos Katniss on kasvanut parisuhteessa, se on se tyyppi, joka ei koskaan kerro, että mikä teillä mättää. Joo, se ei kerro mikä mättää ja sitten myöskin, että se tekee asioita väärin ja sitten se niin osaa välttämättä edes perustella, miksi se tekee ne. No, mulla nyt tässä on tää toinen mies, mutta kun mä vaan tykkään siitä. No sekin on totta, sekin on vähän ikävä tosiaan kyllä niin Katnississa tää, että se on varmasti semmonen... toinen rinnalla siinä kyllä. Mä luulen kyllä, tai sit sä et vähän varoa just silleen, että jos joku tulee oikeasti liehittelee sitä, niin se ei silleen välttämättä ajaisi sitä pois, vaan se vaan niin ehkä ihmettelee sitä silleen, mutta antaisi se toinen niin rauhassa. Mutta... Katniss on kyllä niin kuin sydämellisempi kuin sitten tämä toinen. Joo, että Inka on sit kyllä laskelmoivampi. Inka on ihan sika. Siinä on puolensa kyllä, koska siis onhan se, siis se on hauska myöskin. Joo. Ja se on hirveän semmoinen niin kuin toimelias, että se tykkää tehdä asioita. Ja nimenomaan se on myös aika semmoinen virilinainen, että myöskin, että ei tulisi varmasti niin kuin tylsää myöskään niin kuin, seksin kannalta siinä parisuhteessa. Ja varmasti hyvä biletys seuraa. Niin, mutta sit kun se on oikeasti silläkin ne mielialat menee niin kuin tällä lailla ja se kyllä antaa sitten kuulla kunniansa, jos joku asia ei niin kuin miellytä häntä. Plus, että sen on aika vaikea niin kuin ottaa syitä omille katille. Joo. Se tykkää silleen osoitella. Ja riidoista tulee kyllä. Mikään ei ole hänen vikansa ikinä, aina se on se toinen osapuoli, että jos sinä et olisi tehnyt sitä ja tätä, niin ei olisi tällaista tilannetta tullut. Ja molemmat on kyllä vähän sellaisia parisuhteiden kannalta vähän hankalia ja erittäin voimakas tahtoisia ihmisiä. Että... Osaisin ehkä käsitellä Inkaa. Joo. Mä osaisin just ehkä niin kuin silloin, kun se oikeasti hepaa, niin siihen ei kannata lähteä ensinnäkään mukaan. Joo. Mä oon ite vähän kans semmonen tyyppi, että jos mun kanssa riitaantuu, niin sitten ehkä parempi vaan niin kun, ei lähteä siihen sanailuun mukaan, vaan poistua paikalta ja antaa sen niin kun höyryn laskeutua ja sit pystyy oikeesti keskustelemaan järkevästi sen jälkeen. Ettei päästä sitä niin kun Niki tekee niin kun
puske sitä siihen tilanteeseen, että se oikeasti sitten sanoo ne kaikista pahimmat asiat. Joo. Että jos sen sitä tajuaa, niin kyllä mä luulen, että ei se Inka oikeasti niin paha edes oo. Kyllä mä ottaisin ton mun oman likkani kuitenkin. Joo, no se on sun ehkä vähän pahaa. Niin. Mulla on vähän sellainen nyt hankala, että koska tavallaan niin kuin mä ehkä olisin enemmän blondeihin päin. Tai blondit ja tummahiukseset, mikä ei ollenkaan niin tosiaan tässä muutotukkaista blondit niin kuin toteutunut. Mutta kummas mä nyt sitten ottaisin? Hankaluuksista huolimatta mä ehkä ottaisin nyt kans Inkan johtuen siitä, että asioista, joita en voi spoilata, niin niin. Mua nyt tietysti kiinnostaa, mikä? No joo, mutta sanotaan, että vähän samantyyppisiä syitä kuin Mikaelin kanssa, mutta en sano nyt suoraan. Okei, sit mä otin vähän tällaisia niin kuin vanhempia miehiä tähän seuraavaksi meille katsaukseen, jotka on ulkoiselta havitukselta loppujen lopuksi yllättävänkin samanlaisia. Joo. Me valittiin Erika Vikin kaksosaurinkojen korilta. Terveisiä vaan Erika, sori! Mutta tässä tulee. Korilton. Ja Korildonin parina on nyt sitten tää Witcher-sarjasta Geralt. Ja nämä molemmilla siis, no siis mä yllätyin, kun mä rupesin niin kuin vertailemaan näitä kuvia keskenään, että Erika Vikhän on kuvittanut tämän Korildonin. Ja molemmilla siis tosiaan on valkoinen tukka ja tässä keltaiset ja kultaiset silmät. Joo. Mut kuitenkin on luonteeltaan aika erityyppisiä. On tosi erilaisia, vaikka on molemmat näitä tyylikkäämpiä ja kumeampia. Vähän ehkä vanhempia kuin YA-sankarit pojat tuppaa olemaan. Niin. Nää on nyt niinku oikeesti niitä miehiä eikä joo, poikia. Joo, nää on miehiä eikä poikia. Joo. No Geralthan on just tätä karskin komeaa hirviön metsästä ja tyyppiä, mut mä menen kyllä enemmän tähän Korildoniin niinku että tämmöset hienosti pukeutuneet tieteilijäherrasmiehet iskee mun ehkä enemmän sit kuitenkin kuin nämä karskit, komeat soturityypit. Vaikka Korildonissa on myös huonot puolensa, kuten esimerkiksi menneisyyden salaisuudet ja juominen, mutta että se vähän työtä kyllä vaatii parisuhde, mutta mä luulen kanssa, että niin kun Korildon olisi ehkä silleen pidemmän päälle mielekkäämpi. Sillä olisi, sen kanssa olisi niinku asioita, joista keskustella. No joo, miksei Geraldinkin kanssa, mutta Geralt on vähän sama, että se en usko, että se jaksaisi pysyä paikoillaan kauhean. Joo, se ei jaksa pysyä paikoillaan ja sitten niitä muita demoninaisia jostain niin, tulisikin niin. Jostain ulkoa. Se on oikeasti Geralt on semmoinen, että tiedätkö, testosteroni haisee vaan, kun se kävelee sinne. Joo, musta tulisi varmaan mustasukkainen. Kävit panemassa jotain haltijaprinsessa ja on yksi saarisen päällä, että mitä? Joo, musta tulisi semmoinen kauhea kiltti hirmu. Se tulee kotiin joskus aamu ja sitten että mitkä se oli? Ja joo, ehkä sen takia itseäni suojelen, mä en ottaisi Geraltista, mä tulisin hulluksi varmaan. Ja sitten tietysti sen kanssa olisi ihaniakin hetkiä, mutta kyllä niin Korildonin kanssa mä saan sen kaiken, mitä mä saisin Geraldinkin kanssa, mutta ehkä vielä vähän enemmän. Joo, että mä oon myös vähän ehkä käynyt kuumana Korildonin hahmona ja Korildonin takia muutenkin, niin ei ole oikein päätös. Joo. Nämä menee Korildonille näin. Ja nyt tuleekin sitten uudempia YA-toimintasankarittareja, eli kummankaan Selena Sardottien Throne of Glassista vai tää Mare Mare täältä Punaisesta kuningattaresta. No voi pojat, mä oon aika jotenkin mun mieli laittaa nää tosi niin kuin samaan lokerikkoon. No siis molemmat tällaisia niin kuin toiminnallisia, papinallisia. Mut mun täytyy sanoa, että vaikka mä oon lukenut nää molemmat silleen niin kuin suht samaan aikaan nää kirjat, mä muistan Maresta vähemmän. Eli Mare on ollut mulle enemmän semmonen niin kuin tiedätkö, wet blanket. Että sitten joo, mä oon itseasiassa vähän sama, että niin kuin mulla on kans enemmän silleen, että tosi paljon ne olosuhteet muut vie sitä mukanaan. Et ei semmonen ihan niin yhtä selvä jotenkin on mielessä. Ja tosi vietävissä myöskin, että jos sillä on vaan tarpeeksi karismaattinen tyyppi niin kun myy joku ajatuksen, niin se on heti joo, mennään. Kyllä se ja kehittyy siitä, mutta silti niin kuin verrattuna ehkä. Että Selena taas nyt tulee taas toisaalta tää, mitä mä oon ehkä aikaisemmin hänestä kritisoinut, että se on semmonen niin kuin pikkutyttömäinen ja niitä karkkeja siinä on ja tykkää puhuista muista, mutta toisaalta nämä piirteet tekis hänestä ehkä niin kuin paljon joo, yhteen kannalta koskaan. Joo, siis mulla on että vaikka mä niinku haukkunut sitä hahmona tosi paljon, niin toisaalta se tykkää lukea tosi paljon, se tykkää karkeista ja soppailusta ja kirjoista, niin kuin, että se on hyvin sarkastinen, mikä on hauskaa myöskin.
Että se niinku silleen ei pilvittuile. Että me sovitaan itse asiassa aika hyvin yhteen. Okei, se on tosi rasittava ärsyttävä, mutta ehkä se on se, että mäkin olen tosi rasittava ärsyttävä. Joo. Ehkä me sovitaan vähän liian hyvin yhteen. Mutta se olisi silleen niin kuin tasavertainen kumppani, musta tuntuu, että se ei olisi niin liian tossukka, mutta sitten niin tota, ei sellainen, se ei ole mun mielestä, se mun silmissä se ei ole kova ihminen. Että niin joo, tota... se itse asiassa on just syy, miksi kirjoissa mä en ole niin ollut arvostunut hahmona, koska mun mielestä ne olisi pitänyt olla niin, siis, niiden olosuhteiden ja menneisyyden jälkeen. Ja että sitä estetään, että se on kova, mutta sitten se ei ole. Mm. Mutta nyt jos ajatellaan parisuhteen kannalta, niin, nimenomaan, niin sitten se on vaan hyvä. Niin, nimenomaan. Tälleen just veit sanat suusta, niin sen takia mä ottaisin kanssa Selena. Plus, että se on aika hyvän näköinen. Sitten mennään taas kotimaisiin. Ja Sini, mä maksan nyt samalla mitä mä sakas, koska sä otit Inkan tähän, niin mä otan nyt sun hahmon. Eli otetaan kiven sisässä Pekko vai sitten tää nörttisarjan Dragon Slayer 666. Nörttipojat nytte. Tää on vaikea, koska siis tavallaan mä oon niinku ihan, siis tykkään nörttipoista. Kyllä. Et niinku nörtit on mun makuun. Mut sitten nämä molemmat hahmot, niin jotenkin mulla tulee niistä semmonen fiilis, et jotenkin mun on tosi vaikea nähdä niitä mun seurustelukumppanina. Pekko on vähän nuori. Niin, just se, että Pekko on niin kuitenkin vasta semmonen 15B, että ehkä mun täytyy vaan olla välittämättä. Joo, siis kuumia me ollaan nyt eni B-jäs, kun me puhutaan näistä. Paitsi Corindon. Ja kerron. Joo, no Dragon Slayer 666 on kyllä silleen niinku hauska tyyppi, mut ei kyllä ehkä kauhean helppo seurustelu. No, ei todellakaan. Se on vaan korea koko ajan ja... No ehkä mä sitten kuitenkin ottaisin mieluummin Pekon, johtuen siitä, että vaikka Pek tykkää pelaa, niin sit, ja se ei ole yhtään hyvä näissä ihmissuhdetaidoissa, niin se kuitenkin antaa enemmän huomiota myöskin sille seurustelukumppanille. Joo, mä ottaisin kanssa Pekon. Ensinnäkin mä tykkään pelata, me pelattais yhdessä sen kanssa, meillä olisi tosi hauskaa. Että se on niinku ensinnäkin iso plussa, plus jos mennään tähän niinku Dragon Slayeriin, niin oikeesti jos on katsonut niitä sarjoja, se näyttelijä on ihan loistava, se näyttelijä on paras, mitä sille hahmolle pystyttiin valitsemaan. Nauroin monta kertaa niille sen letkautuksen, onhan se ihan sika brutaalisti tyyppi, siis se on niin röyhkeä. On joo, ja siis on se hauskaa, että se on niin röyhkeä, mutta sitten loput mä kuitenkin ottaisin mieluummin sen kiltimmän ja sydämellisemmän pojan siinä sitten. Ja koska sillä on vielä ihan hirveästi kasvettavaa tuolla niin kuin Dracula, että sit varmaan tulee sitten myöhemmin niin oikeasti semmonen niin fiksukin kaveri. Joo. Mutta se ei oikein ota toisiaan huomioon, että joo, kun kuuntelee et... niitä sen kavereiden kommentteja, mä ymmärrän niitä ihan täysin, ne on silleen, että koittakaa kestää tuot kusipäätä. Et jos se Dragon Slayer 666 kasvaa silleen 30-kiseksi järkevöityy, niin sitten ehkä, mutta jos tällä hetkellä katsotaan, niin mieluummin otan Pekon. Joo. Kyllä. Pekolla menee munkin ääni. Okei, viimeinen pari, eli Augustus Vuosastosta tähtiinkirjoitusta virheestä vai Simon Simonista Simon Osamiesista? Siis jos nyt mietitään ensinnäkin näitä leffa-adaptaatioita, teillä on tosi saman olosia ihmisiä. Se on tosi saman näköisiä, jos katsoo niitä kuvia, niin on sellaiset vaaleanruskeat hiukset ja aika semmonen niin kuin söpö tyylitajuinen nuori mies luukki. Mutta ja muutenkin itse asiassa nämä molemmat aika huumorintajuisia. Joo, mä sit sanoisin, että Augustus-vuotias on ehkä mun mielestä vähän vielä ehkä semmonen ironisen hipsterimpi vähän teillä Simoniin, joka on vähän enemmän sitä basic-pompaa. Ja just ehkä sen takia mä valitsen lopulta Simonin, koska siis vaikka Augustus-vuotias on niinku hauska tyyppi, niin mä luulen, että mua ärsyttäisikin ne sen hipsterijutut oikeesti jossain vaiheessa. Plus, että kun sillä tulee niin sellaista niinku... Koska nyt tykkää tehdä näitä inside-juttuja ja muita, niin mä olisin välillä vähän silleen niinku, et eiks niinku less is more, tiedätkö? Että... Mä luulen, että mä otan siis tästä huolimatta, että mun huumorintaju ehkä osuis riin paljon yksin, niin avustuksen. Vaikka mä tiedän, että tämä on jäisi varsin lyhyeksi, ei mikään ei tuskoile. Niin joo, sun onni jäisi lyhyeksi ja mun onni ei pääsisi alkamaan kanssa, Simon ei huolisi mua. Ei, aika kehnosti tässä mutta... Ensi kerralla sitten taas vähän ehkä enemmän järkevimpiin aiheisiin katsotaan. Joo, että niin kuin teemavideoita saa toivoa meiltä, että mistä te haluatte, että me paneudutaan Sinin kanssa sitten vähän niin kuin syvemmin. Ja sitten on tulossa nämä meidän niin kuin yksittäin tehdyt videot. Joo, mä yritän tehdä kotimaisen kirjallisuuden historiavinkkivideon ja sitten kirjoittamisesta on tulossa lisää. Joo, mä tein ainakin sen henkilöhahmon kuolemasta kertovan pätkän. Plus multa on nyt toivottu tätä
Ja mähän lähdin nytten lukemaan Kuura-sarjaa alusta uudelleen ensimmäistä kertaa sen jälkeen, kun mä aloitin painoa, niin toivottiin, että mä tekisin siitä tällaisen raportin ja aion sen tehdä. Joo. Mutta tosiaan laitakaa kommentteja, mitä te olette meidän mielipiteissä. Kumman te valkoisitte. Joo. Ja osaamme ehdotella muitakin hahmoja siihen. Joo. Ja veljet ja toiveita aiheista. Joo. Joo. Moi taas. Moikka.